hienointa, minkä huomasi Rantasalmelle muuttamisessa ja täällä ravintolan pyörittämisessä on se, että kaikki ylimääräiset välikädet tavaran toimittajien, kalastajien, kasvattajien, kaikkien näiden ihmisten kanssa niin on karsiutunut pois. Tuotteiden laatu, määrä, saatavuus, monimuotoisuus, mikä täällä on. Täällä pääsee myös käsiksi semmoisiin raaka-aineisiin, mihin ei käytännössä mulla ainakaan Helsingissä, en sano, että se on mahdotonta, mutta mulla ei ollut mahdollisuutta päästä semmoisiin raaka-aineisiin käsiksi. Tavaran toimittajien myös semmoinen ehkä yhteistyöhalukkuus yllätti todella paljon, että maakunnissa ei myöskään ole ravintoloita, jotka alusta loppuun tekee tuotteet, kastikkeet, liemet, kaikki itse, niin tavallaan se oli heillekin jonkinnäköinen riemuvoitto, että tultiin harrastelemaan tänne. Ja Kettusen kanssa, joka on meidän kalastaja, ollaan koetettu vähän kehittää ja mietiskellä, että mitä kaikkea järvikaloista saadaan ja aina jos on vähän erikoisempiakin leikkuuosia tai ruho-osia, kalaosia, niin he lähtee oikein mielellään tuomaan niitä ja kehittämään yhdessä tuotetta. Samoin Putkisalo Kartano, joka on ihan ensiluokkainen lammasfarmi tai lampaan kasvattajia. Tilauksen tekeminen on semmoista vuorovaikuttamista. Et mä en lähde aina pakottamaan tiettyä osaa mistä vaan, mihin hintaan vaan. Vähän kysellä, että mitäs kaikkea siellä on, onko jotain tavaraa jäämässä käsiin, onko jotain semmoista, mitä haluttaisiin yhdessä viedä eteenpäin, kehittää. Tavallaan se identiteetin hakeminen kanssa ravintolalle on ihan erilaista, kun lähtee se tuote edellä rakentamaan eikä olla semmoisen niin kuin yltäkylläisyyden keskellä. Niin se on luonut hyvällä tavalla raameja myös niin kuin omalle tekemiselle. Kemppaisen Sanni kans ihan käsittämättömän kova tekemään hommia 3 eri työpaikassa ja pienpalsta viljelijää vielä meille ja kasvattaa myös semmoisia tuotteita, mitä mulla ei ollut mahdollisuus saada ollenkaan Helsingissä käsiin. Ja samalla tavalla hyvin tuotelähtöisesti käydään niitä tuotteita tai kasviksia läpi heidän kanssaan. Ja maakunnissa myös asustelee semmoinen vanha kansa ja se on mahtavinta se vuorovaikuttaminen, kun on suoraan viljelijöiden, kasvattajien, kalastajien kanssa yhteydessä, niin se, että heiltä saa ihan hirveästi semmoista vanhan kansan tietoa tekemisiin, resepteihin. Se on semmoista yhteistyötä, että se ei ole pelkästään sit se rekkakuski, joka vie tavarat ovelle ja toivottaa päivänjatkot. Yhteisöllisyys, mikä tässä on, keittiön takaovi auki, sinne vaan heilahtelee tavaraa ja välillä pyytämättä ja välillä ihan pyydettyäkin. Ja ollaan pieni ravintola Saimaan rannalla, tuotantoa, maanviljelyä ympärillä, järkyttävät määrät, niin mikä sen parempaa täällä.